Olemme onlineissa. Ja mulla on sitten tyylikäs naamari. Lahua puuta, mutta ei se mitään. Te ootte jo tommosia alienin näköisiä tyyppejä. Me ollaan veljeksi. Niinpä muuten oottekin. Mä oon ainoa erilainen. Erilainen nuori. Semmonen Ernu oot. Niin joo, nyt ei te enää erota toisistanne. Paitsi että Flippeni käyttää tuota jousta. Hurjia ukkoja sanotaan chatissa. Niinhän ne on kaasuryhmä. Joo, toi Henksi ei edes SWAT 4 pelatessa, niin kerran mä ajattelin, että se okei, se on niinku, se avaa oven, se heittää kaasun sinne, sen jälkeen mä menen sisään. Ei, tää ryntää sisään niinku huoneeseen ilman kaasunaamaria. Mihin heitet, niin, joo, kyllä. Kovat jätkät ei tarvi kaasunaamaria, pidittää vaan hengitystä. Se meni itse asiassa hyvin, vaikka se selvisi aika hyvin siellä kaasussa, vaikka sillä ei ollut naamari. Et siinä mielessä en tiedä, miten se onnistuu. En ehdota, ettei ready or notissa eikä testata samaa juttu. Alright, ollaanko me valmiita jatkamaan? Joo. Joo, mihinkäs me jäätiin sitten? Mä otin jossain kuolemassa. Oltiin siellä viidakossa. Siellä oli jotain tehtävää. Joo, siellä oli jotain jännä. Hetkinen, return the last checkpoint. Se heittää meidät. Niin me mentiin se joku dungeonin loppuun asti. Sillä oli joku boss, joka me tapettiin. Saatiin se armori, mitä sä pidät nyt ylläs. Onko sinne syytä palata? Ei taida olla syytä palata. Se ei muista jatkunut mihinkään, eikö niin? Joo, ei. Se oli jonkinlainen umpikuja. No sitten me mennään. Mihin me mennään? Mä en muista, mihin me viimeksi jäätiin. Se oli joku paikka, missä oli meillä oli puolet eksploraamatta sitä mäpistä. Joku semmonen iso alue. Joo. Oliko se Scalding Glade vai Panflautist? Enpä tiedä. Mennään johonkin. Joo. Kyllä sieltä yleensä ammuttavaa löytyy. Niin kuin tuossa sanoin katsojille, niin tämä viikonloppu tulee oltua niin kuin Finnish Game Jamissa, mikä on taas niin kuin Discordin välityksellä ylläripylläri. Kirkasta. Herra po... Ollaan oikeassa paikassa. Joo. Herra Ford pitäisi löytää metsästä, ei kun tai sen jäljet. Takana. Ei kun se olikin oma koira. Mä oon niin asennoitunut, että nää on semmosia, mitä pitäisi ampua. Se on meidän oma koira, no. Koiru. Mm. Kasaraivoo. Niin täällä, joo, näkyy puolet mapista on koverat. Reloading!
perään suhteen taas. Ei kun ollaan menossa oikein siihen suuntaan. Vahva ehkä. Henri... Ok. Oh. Juu. Aha. Pelas vähän muistella, että miten niitä peliä pelattiin. Niin joo. Vähän muistelen, mihin mä... ...scopin bindasi. Täällä on checkpointti. Mm. Parastakin on. Jaha. Mitä aukastaan tää? Tää kiertää täältä. Ilmeisesti. Perinteisesti pitää kiertää. Tästä mennään jonkun hämärän tunkion läpi. Tuo vähän eri suuntia. Oikealla kontakti. Oikea, mä painan väärää nappia. Tässä se tehdään tollain merkata. Musiikki. Mä en vielä erota näitä tästä. Oi. Musiikki alkoi soida. Onpäs tulemaan. Aha. Tarvitteko apua? No, en mä tii. Näitä lähdetään koira hoitamaan. Niin joo, teillä on ryhmän tehokkain jäsen mukana. Aha, niitä tulee. Täällä on chesti. Oho. Amazing chest. Yeah. Amazing chest ahead. Sä et ookaan vielä päässy Amazing chestille. Jää, se on vähän hitaasti. Ensi vuosituhannella sitten ehkä. Kyllä se siitä. Jossain vaiheessa chesti koittaa mennä kaikille. Oho, täällä on joku poppamies. Älä väistele mun. Lyijyä. Arkku löyty. Joo, mä kierrän täältä. Yksi jää tuolelta. Yksi mitään. Okei. Okay. Ei, täältä löyty. Vihulaisia vaan.
Joo. Jotain tässä voi, ilmeisesti, tässä voi rukoilla jotain jumalaa. Joo, selvä. Me... Niin se on se keisarina, niin joo. Pääsi unohtumaan. Niin. Siltä ei varmaan armoa kannata anella. Täällä on tämmönen suolalampu. Joo, suolalampu se on. Täällä on ovi. Check that out. Jaha. Checkpointti ja muutama vartija. Mä haen lisää ruokaa pikkuhetki. Joo. Hei, mitäs armapelit menee, Henksi? Ihan hyvin. Meillä on semmonen tota Virolahti mappi ja Ravakemodi kampanja eli saari on niin kuin täynnä zombeja ja venäläisiä. Kummat on pahempia? en oikein osaa sanoa vielä, ne on molemmat aika pahoja. Et sitten siinä on tilanne se, että Suomen puolustusvoimat on tota niin päätynyt semmoiselle saarelle, jossa on tota, kaikki mitä on jäänyt jäljelle ja niille pitäisi sitten niin tota, lähteä sinne saarelle sitten vähän tekemään tota, hakemaan lisätarvikkeita ja onko teillä FDF-modi? Mä en tiedä, onko siinä on siis se jotain Suomen puolustusvoimien niin kuin skinejä, siis näitä uniformoja ja sitten voiceovereita, mutta niitä me ei ole käytetty. Nyt, olisiko teillä FDF-modi sitten käytössä? Vähän varmaan joo, sen tyyppinen. On siinä RK62-kin. No sitten se taitaa olla FDF-modi. Joo. Joo. Niin. Sitten meillä on aina, mitähän meitä on 5-10 hengen joukkue sitten lähtee suorittamaan. Tai enpä jotain. Muuten tiedä, onko nimenomaan kyseistä FDF-modia, niin kuin Arma 3, että varmaan on jonkinlainen. Se on varmaan, mä luulen, että siihen on niin kuin yksittäisiä, että sä voit jotain niin kuin panssarivaunuja ja tiettyjä aseita ladata Steam Workshopista. Mä en tiedä, onko siihen niin kuin yhtä kokonaista moripakettia. SFP, Finnish Forces Pack, eli okei, ilmeisesti ei ole FDF-modia ole sellaisena kuin se oli Arma 1 ja Arma 2 offille. Niin. Niin joo, sääli, mutta no joo, niin se on pakko tehdä sitten. Mut Steam Workshop niin. Helpottaa asioita kummasti. Joo. Tulee. Oho. Check that out! Run it low!
löytyi? Sormus löytyi kanssa. Minkälainen sormus? Pearl of Luminescence. Katsotaan, miten se näyttää. Pearl of Luminescence. Farmaamiseen voisi olla kyllä ihan hyvä. Hyvä sormus. Joo, jos Lumenea Knightia tarvii, niin... Mulla ei nyt siitä ole pulaa, mulla on kaikesta muusta. Mihin sulla on pulaa? Ihan materiaaleista. Tästä näyttää löytyy tältä pöydältä. Mitäs nyt tapahtuu, jos nää ampuu? Ei mitään. Tässä ollaan tuhoamassa paikkoja. Tome of Knowledge. Mihinköhän sitä pistäisi pisteitä? Critical damage tai sensi, olisiko niin? Mulla on 20% nyt se. Mikä? Damage vai? Kritikaali chanssi. Se alkaa pikkuhiljaa olla ihan hyvä. Jep. Mä en tiedä kuinka korkealle sitä edes saa sitten, että... 20 on maksimissa. Se vaatii jonkun panssarin sitten, että sitä saisi korkeammalle. Niin. Ai niin tosiaan, mä unohdin sanoa. Tuossa pientä semmoista googlettelua viime pelisession jälkeen. Ja... Ilmeisesti se Guardian's Heart, mitä me ei olla annettu kenellekään, niin sitä ilmeisesti voi käyttää mihinkään muuhun, kun joko antaa sille Undying Kingille tai sitten... Oho, mitä täällä? Mitä Ne vaan teleportti. Ne oli niinku paikallaan jumitti molemmat tossa. Mitä ihmettä? Lisää tulee. No jos sä haluat sen ötökkäleidille antaa, niin siitä vaan. No itse asiassa mä katsoin, miten se saa palkinnoksia. Mä ehdottomasti haluan antaa sille ötökkäleidille. Aha. Jahas. Jahas. saat siltä pusun poskelle. Niin, voitte kuvitella vaan. Saat sillä sukupuolitaudin palkaksi. Toi koira hoitaa kyllä kaikki. Ei edes tarvii itse tehdä mitään. Tulee lisää. Nää räjähtää muuten nykyään, siellä on räjähtäviäkin. Pitäähän kaasusyömällä nyt hyvän aika koiralla messissä. Kunnon poliisikoira. Ne, joilla on selkäreppu, niin ne voi räjähtää. Joo, niin on niitä tekee shokkidamaa käymistä. Joo, Tesla käymiselässä. Joo. Nyt kun mainitsit Tesla, niin millainen se Tesla vastaan Lovecraft oli tai mikä? Se oli oikein hauska räiskintäpeli. Siinä oli yllättävän hauskoja piirteitä. Mä nautin itse asiassa enemmän siitä, kun mä kuvittelin, vaikka siis tunnen nää... Tai siis tiedän nää tekijät joskus niinku Yggdrasilissa pyörinyt niitten kanssa ja jauhannut peitä, niin... Niillä on ihan kiva se niitten oma peliengine. No siis suomalaisia? Joo, tamperelaisia. Okei. Tentonssi. Ovi. Joo, se Tesla vs Lovecraft pitää joskus Nikolalle antaa lahjaksi ihan vaan läpän vuoksi.
Mä katsoin sitä gameplaytä, ei nyt sellainen mua oikein puhuta. Eikö? Sä haluaisit olla syväläinen. Jos sinä saisi pelata Lovecraftin puolella, niin sittenhän se olisi ok. Mm. Työpajalaiset haluaisi, että mä pelaisin Yakuza-pelejä. Jaa. Joo. Tarkasti, mä en vaan valitettavasti omista yhtään niistä. Eikö se ole se joku mafia? Joo, mafia / GTA Japanissa. / karaoke. / karaoke, kyllä. No mitäs sitä muuta mafia ja sen tarvis kuin karaoke? Jaa, sumun muuri. No niin. No niin. Ai niin, mun piti... Olisiko mun pitänyt ottaa sittenkin? Ja katsoa tätä setupia taas sitten. Ei mulla mitään. Oli kaksi eri setupia niinku mopeille ja bossille, niin... Ihan liian monimutkaista. Eli niin, toi... Mulla on ollut toi Mender's Charmi nyt tähän mennessä, toi se kaalakoru. Mietin, että toi Brutal Markki olisi kyllä parempi bossia vastaan. Mulla on Brutal Markki jatkuvasti ja... Sitten nää... No Hunter's Bandi on nyt ollut kyllä, mut vois pistää ton, mistä saa terveyttä. Sitähän ei tiedä, onko se bossi. Tähän ei periaatteessa tiedä. Se voi olla taas semmonen joku, että horde-moodi. Joo. Blood Font ja Islands Band. Joo. Possi. Jaha. Tää on taas no, näitä hauskoja. Jaha. Teleportti. Sulla on jopa 0,1 sekuntia aikaa ampua se. Jos mä näyttäisin sille musta aukkoa. Mikä se heikko kohta on? Rakkaus. Mitä vittua se vaan tuli? Mä oon jossain ihan. Mä oon ihissa. Vittua tässä. Sori, se oli mun musta aukko. Hiili täällä. Onslaught. Nyt se pitää etsiä täältä jostain vai? Se on jossain piilossa. Heepinen musiikki. Löytyy muun takana. Kupu järjessä. Miksi mulla tökkii? Hyvä. Seuraamo. Perkele. Täällä tulee lentäviä juttuja. Jaha, tulee. No. Ampuvia lentäviä juttuja. Flippeni on huonossa kunnossa. Ei se mitään. Oho, se oikeesti painoa mua. Joo, se lukkiutuu aika hyvin tiettyyn kaveriin. Okei, nyt toi. Seuraava. Jaha, kuka mua on? Se taisin olla minä. Okei, se on mun kimpus. Joo, hyvä, mä hiilaan ton flippenin, kun se on sun kimpus. Semmonen ystävällinen niskalaukaus.
Ui, perkele, se nyt sitä palasi mun. Joo, tää nyt on. Nyt tuli kritti. Okei, se on mun perässä. Se huitasee. Ja. Tota, kun se teleporttaa tuolla teidän lähelle, niin antakaa sen tehdä se, niin sitten se huitasee saman tien perään. Niin se nyt vasta rollaatte. Mitä? Annetaan lyödä se. Ei kato, kun siis jos se teleporttaa, jos se rollaatte alijalla, sit se osuu teihin. Okei. Aha, se on pystyy alas. Ylös! Syö musta aukko. Se on ihan kuollut. Ihan kuollut. Yes. Nice. Nice. No se oli ihan helppo. Jep. Mikä se saatiin joku? Yksi quest-itemi vai? Joku itemi saatiin jo. Oliko kumpikaan teistä pelannut Yakuza-pelejä ikinä? En ole koskaan. Ha. Harjarkku. Check that out. Ha. Ehkä se haulikko olisi vähän parempi, jos krittejä haluaa metsästää. No tässä voi jokainen näistä viiestä tehdä kritin. Niin, mä mietin, että mulla on se haulikko, mikä on aika hyvin päivitetty vielä. Niin, sulla joo. Hmm. Se koottaminen on kyllä hyvä. Mietin itse kiitosta jossain vaiheessa siinä hommassa. Super shotgun. Niin kun sä pystyt nyt hommaamaan muiden aseita. Mm-hmm. Sen saa aika halvalla päivitettyä aika pitkälle, koska aloitusase. Joo, mulla on se oma haulikko taitaa olla kanssa jossain kympissä tai jossain. Onko se kotska niin sitten parempi kuin sun haulikkos? Mahdollisesti. Sehän tekee enemmän damagea käsittääkseni. Ainakin DPS. Skelding Lady. Link Spear Shard. Okay. Ei kun jää, niin me tultiin tähän. Mm. Nyt täältä no niin. pääsee checkpointille. Ai että. Musiikki on kaunista. Etelässä ei oo käyty. Eikö? Jep, ja täällä on vastaanottokomitea todennäköisesti. Jaa, ei oo. Teidän jälkeen.
tulee. Tää alhaalla jättää. Oinkään. Mikä löytyy? Aariarkku. Tuota tulee jotain tosi rumaa, eikö se onkin flyppeni. Pitäisikö lähettää koirasin perään? Mm. Ei oo peikkoa sillä lailla. Tää näyttää mielenkiintoiselta paikalta. Mä kahlaan tällä vedessä luutin varalta. Ei mitään. Kaikki sivukäytävät tukittu. Tempest Court. Jaa, sumuseinä. No nyt te on joku main boss. Ha! Joku vähän parempi bossi. Mm. Kato, sillä oikein taisteluareenakin valmiina. Hei, mennäänkö ottaa vielä toi checkpointti? Mä saan ton yhden bodin ladattua samalla. Ah, okei. Okay.
Jaas niin. Mä voisin kyllä kokeilla sitä haulikkoon. Explosive shotti siinä. Kun se ampuu kuitenkin sen lyijykuuron, niin joku niistä voi kritata. Tai todennäköisyydet on pikkasen parempia siinä. Mm. Jaha. Toi on iso tyyppi. Metsän kuningas. Joo, joku sellainen. Silloin pitkä ryyppiputki ollut, niin silloin punainen naama sen takia. Ja se tykkää teleporttailla kanssa. Eli tää edellinen oli vaan harjoittelua. Se tekee shock damage. Niinpä tietysti. Tällaisen juoma valmiin. Aupau. Oho. Aha, okei, okay, mä putosin. Aha, mitä? Putosin, joo, rakaa reunaa sieltä. Sieltä mua hemittää jonnekin. Hyvin tyyteen. Pikku tyyppejä tulee. Oi, se piti mua päin. Mä hoitelen näitä pikkutyyppejä täällä. Yes. Ouch. Pistin hiilin sulle. Mun on vedettävä. Hartti. Vittu. Vittu. Älä juoksen pois. Siis joo, paljon tuolla reisiä tuolla. Liikaa. Ouch. Joo, ei kaksin oikein pärjää. Joo, mä oon tosiaankaan alussa. Ihan hullu range tuolla räjähdyksellä. Ei niinku millään pääse puolustusta. Haulikko on ihan ok. Saatana. Mä oon menossa. En mä tiedä. Mihin tässä pitää oikein mennä? Areenalle. Saatan ehkä noi explosive shotit käyttää mieluummin niihin pikkumopeihin, kun niitä tulee sinne lössiin. Totem Father. Pikku kaveri tulee.
tuu. Varusta reuna. Oho, tuli tänne alas. Täällä nyt pakoon. Se on hapoilla. Ei taida tykätä tulesta. Mä oon huonossa kunnossa. Hiilaan. Ase. Noni. Totem antlerit. Emote unlocked. Tea time. That was nuts. Tuli treittiä jälkin näköisesti. Mitä se tapahtui? Siinä vaan tuli melkoinen myllytys. 100 achievementtia ja muuta tuli. Kyllä. Mä rakastan tätä haulikkoa. Etenkin räjähtävillä ammuksilla. No niin, flippeni on muuten aika huonossa kunnossa. Miten mä oikein saatiin? Jos oli vähän vaikea se alku, kun Henksi rollas ulos täältä näin niinku areenalta. Se ei oikein, se on... sanotaan, että oli yllättävä veto, en olettanut sitä. Joo, mä oon huomannut, että se tippuu tolleen. Joo, tää on näitä... Kostaa taas boss-aseen tehtyä. Founder's Prison. Ruins. Onko tää Ruins vai? Ei tää on Ruins. No. Jatketaan tässä vähän. Mä en tiedä onko tää voiko tänne teleportata. Missä me ollaan? Vaihdan taas kivääriä. Toi on nyt tullut bossi aseeks toi kotskani, että mä hoitelen bosseja sillä. Aha, tää on joku vankila. Aha. Niinpä se onkin. Se on se, varmaan se founderi sitten. Vahva ehkä.
Talk to founder of Ford. Se ei täällä olla puhumiskunnossa. On täällä ne. Ai jaa. Tai se ei ollutkaan toi luuranko. Mäkin katsoin, että siinä oli joku. Katos! Täällä on joku elävien kirjeessä oleva. Well, I'll be. Never thought I'd see a human again. How the hell did you get here? This world, I mean. Commander Ford activated retkirystal. Se on hyvä. That means the ward's in trouble. Ellen's too damn smart to activate that thing otherwise. So what do you need me for? Dragon's Atoll. I need to get to the rusted place on the island. I have to stop to... sanotaan vaikka toi sankarillisempi. I have to stop the route at the Dragon's Atoll. Route on the Atoll? You mean Ward 17? Se on Ward 17. Why in God's name would you? Oh holy hell. Clawbone's the source. Harsgard's dreamer was the gate. My life's work. Fair warning. You're walking a pretty dangerous road. But maybe, just maybe, you'll succeed where I failed. How can I help? Who's Harsgard? Harsgard. Tuu Henri vaan peremmälle sieltä, takaa seisomaan. That's how it all started. Dreamer! How could I have? The root came from everywhere. But if Clawbone's the center, tell you what, I know how to get in. There's a mirror in Ward 13, not where the survivors live in the lower floors, locked away. That mirror is like a door to the other wards. Jaha. Here. This key will let you unlock the computer connected to the mirror. Wait, I have more questions. Katan Besson. Sure. But don't waste time. The root aren't waiting around for you. What can I expect in Ward 17? Hell if I know. The root's been there. Yeah. Since the beginning. And if the dragon, or whatever's in there now, is their master, bring everything you got. Don't take anything for granted. Why don't you come with me? Look at me. Do I look like I still got any fight left in me? I wish I could. But those days are long gone. You're the last. You were trying to... You were trying to stop the route like I am. Why'd you quit? I regret giving up. The answer was right under my nose, if only I hadn't stopped looking. But it cost me a lot to get this far. I sacrificed everything. Everyone I knew and loved. I'd had enough. Oh, I don't mean it's not worth a shot, especially if you've got nothing left to lose. Just... do yourself a favor, huh? Accept the price you paid to get there. It'll help you when it's over. Thank you for your help. Farewell. Good luck. You'll need it. Founder's key. Kiitoksena hajotetaan sen selli. Jaha. Something else you needed before you go. Yes, I want to put bullet in your head. Mut sehän on sankari. No niin, eipä tiedä. Eihän näitä voi tappaa edelleenkään. Ei tässä pelissä. Ota. Sitä paitsi jos tästä Dark Souls, niin toi olisi huomattavasti koempi tyyppi kuin me kaikki yhteensä. Mm.
Jes. No, nyt me saatiin mitä me niinku se oli hakemaan. Semmonen. Joo. Se oli vähän luovuttanut. Pitkä matka oli, mutta... Nää pojat, me ollaan hävitty tää peli. Founders Key. Eri vaarat 13 takaisin. Ellei täällä oo. Ei niin, sä halusit sille ötökkeleidille käydä... Jep. ...lisäämässä uuden sukupuolen taudin sun kokoelmiin. Minun naiseni odottaa siellä. Sinun parasiittisi. Oliko meillä vielä chanceja niitä jotain ötököitä pistää naamaan vai miten se? What? Ötököitä naamaan. Eikö se jotain semmoista, että aivoihin ötökköä tai jotain? Eikö niin se oli se... Se tarjosi jotain semmoista. Joo. Oltaisi joinattu sen kollektiiviseen mieleen. Joo. Jätän väliin.